yhteistyökykyinen, halukas kehittämään omia tuotteitaan ja samalla tavalla samat arvot kuin meillä. Eli he valmistaa käyttäjälähtöisiä tuotteita, joissa asiakas on aina se, jolle tuote tehdään. Jorosten taiteovi Oy on perustettu vuonna 1980. Valmistamme erilaisia tilajakoratkaisuja, liukuovia, taiteovia, taittoovia ja sitten tuonne julkiselle puolelle siirtoseiniä, paljeovia, taiteseiniä. Jorosten taiteovin tuote on kotimainen. Meidän omat puusevät tekee meidän tuotteet. Me tiedetään, mistä ne raaka-aineet tulee. Sitä räätälöidään asiakkaan toiveiden mukaisesti. Se ei ole massatuote, se tehdään aina yksilöllisesti, niin että se sopii siihen paikkaan, johon se on suunniteltu. Jorosten taiteovi tekee tiivistä yhteistyötä Helaformin kanssa liittyen ihan taiteovipyörästöistä liukuovien kiskoihin. Me löydetään Helaformilta oikeastaan oven kuin oven ratkaisu. Se on kotimainen toimittaja ja heidän kanssaan koetaan, että se on helppoa se yhteistyö. Toimitukset pelaa ja tavaraa löytyy aina hyllystä. Helaformin kanssa tehdään yhteistyötä uusien osien tavallaan tämmöisenä sisäänajajana, että me ollaan annettu heille paljon positiivista palautetta ja negatiivista palautetta aina uusien tuotteiden osalta. Eli tuotekehitys on molemmin puolista. Kun olemme asentaneet, olemme kertoneet sitten heille, että miten näiden uusien tuotteiden kanssa on käynyt. Minä koen, että Helaformin tuotteet on laadukkaita ja edelleen se kotimaisuus siellä on semmoinen tärkeä tekijä.